Keskusta pelottelee edelleen pakolla. Edustaja Kiviniemi voisi kertoa, minkälaista pakkoa käytitte esimerkiksi Pelkosenniemen osalta tai Sipoon osalta. Ja tästä parhaana todistuksena ehkä oma puoluetoverinne Mauri Pekkarinen 5 vuotta sitten kesäkuussa Helsingin Sanomissa Sipoon pakkoliitoksesta lainaus. Ministerit Vanhanen ja Katainen ovat johtaneet teloituskomppaniaa silmät sumeina antamatta tosiasioiden vaikuttaa päätökseen. Sipoon kunta on ammuttu polvilleen, mutta se ei ole kuollut. Lainaus päättyy. Edustaja Kiviniemi. Tuossa Sipoon tapauksessa kyse oli osakuntaliitoksessa, joka on ollut aikaisemman lain mukaan mahdollista ja on edelleenkin mahdollista. Itse olen kannattanut, niin kuin keskusta, aikaisemminkin osakuntaliitoksia silloin, kun ne ovat olleet järkeviä. Niitä on tehty myös aikaisemmilla vaalikausilla muuten kyllä todellakin useita. Ja mitä tulee Pelkosenniemeen, niin sen osalta ei käytetty pakkotoimenpiteitä. Se oli arviointimenettelyn piirissä, niin kuin moni kunta